Sinä turpa paska. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Ruokelitätä elämää! Auttakaa! Son of a bitch! Now Tony shit! Your father never had the makings of a varsity athlete. Aika nenäkäs tää uusi hippiäinen. Iso poika. Hei! Murrt varvas. Eräs Kaapon lempi avaruusolento oli hänen ystävänsä Leo. Ja sitten vielä kuule, Kalle, yksi asia. Yeah. Kuuntele tarkkaan. Yeah. Haista paskaa! Asia kunnossa. Oliko se sairaala? Olihan se. Ja sairaala kertoi, että Leo pääsi sairaalasta kotiin ja on kunnossa. Mitä? Lel pyysi sinut kylään. Voi vittu! Ei ikinä! Sattuuko jalkaasi? Joo! Oho, kello onkin jo noin paljon. Mä lähden tästä töihin. Heippa!